Päivä, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja nyt jatkuu meidän tarina tuolta German Stuntweek-reissulta ja nyt on kyseessä lauantai-päivä, eli kisapäivä ja pääpäivä. Ja kiitos meidän sponsoreille, mitkä mahdollisti ton reissun meille. Kiitos Moposport, kiitos Motokeidas, kiitos Koneistuspollari ja kiitos rakennustyö Yltävät Väisänen. Mutta nyt videon pariin. Päivä numero viimeinen. Mones päivä tää nuo? Keskiviikko, torstai, perjantai. Day numero lauantai. Kellon ollessa 9.22. Olemme elossa. Aika hyvin levänneinä. Nyt nasautetaan tämmöset boosterit. Aamupoosteri. Mitähän tästä kamerasta ei näe, mutta mä räätän nyt sääkin. Top! Nyt lähdettiin suihkuun. Aiskuuden huippu, että me jaksetaan nousta sängystä, kun lähdetään sinne. Mikä siellä paukkuu, perkele? Mulla on varmaan kuule työkalupakkikin auki. Ei herätä tunteita. Tänään on kisapäivä. Tänään on kaikki meidän kisat ja jännittänee. Siihen nähden nukuin aika hyvin. Mäkin näin paineja asia, että mistä mä saan triumppia uuden bensapumpun. Olemme käyneet suihkussa. Jees. Alkoi sataa vettä. Alkoi sataa saatana vettä. Tulee hyvä keikka. Triumppi on täällä paskana. BV on paskana, siitä on takavanne halaki. Antonin mopo taitaa olla ehejä. Teemun Kawasaki on ehejä. Tästä on takahaarukka poikki. Toi ei käy. Triumpasta on runkopoikki ja tankissa on reikä. Timon pyörä taitaa toimia sinne, kun sarvet saatanen kierrossa siitä meidän kolarista. Meikäläisen Kawasaki taitaa toimia aika hyvin. Toi 150 räki ja rötää ja paukkuu. ER5 rokkaa, Honda rokkaa. Nää kaksi minirossia rokkaa niin hyvin kuin ne voi rokata. Ja tää nyt on mitä tää on. Kyllä näitä nyt suoristeltiin ja ne nyt jotenkin on menossa mukana, mutta onko se hyvä, niin ei välttämättä. Toisaalta kun miettii, niin vois mennä myös paljon huonomminkin. Noista nyt kuitenkin 40% noista vehkeistä vielä kasassa. Niin vois, ja jos tossa olisi joku runkopoikki, niin se olisi tekemätön paikka. Tommosen tankin niin voi just saadakin lainaa. Niin no, Masalla on runkopoikki. No Masalla on runkopoikki. Kello on ollessa 10.10. Eli 50 minuutin päästä pitää olla parkkoritiskillä. Mä oon osallistunut kans kaikkiin kilpailuun. Ajat joku toisen pyörällä sen parkkourin. Sitten säkin menee hajalle. Pakko ajaa. Sitten niin. Oh. Nimi on paperissa. Niin, en tiedä. Joo, riumpin ropaaminen jatkuu. Käytiin varastamassa tuosta naapuriteltasta tankki. Paina paikalle ja tulta männän päällä. Onkohan TPS nyt paikalla? Se oli mulla eilenkin irti tuolla ja se toimi aivan niinku unella. Ei laita se paikalle. No mutta kun se on rikki. Yeah.
Nopea aamupala tähän väliin ja sen jälkeen päivän ensimmäinen skaba, eli parkouri, eli temppurata katupyörällä. Das Limo-Griff dahinten, das sieht jetzt gut aus. Das haben wir schön hoch angesetzt. Ja, schafft es noch weiter. Ja, bleibt mir vorne, das Doppel. Wie gesagt, es wird im Turmkopf gelandet, ja. Im Kranzgänger-Turmkopf, ja. Ensimmäinen kisa on nyt ajettu, parkouri. Kyllä meni. Sanotaan nyt niin, että en pysty nopeampaan aikaan. Oliko kaveri nopeampi? No, todennäköisesti, mutta vähän nopeampaa. Se riittää. Ja Timollakin valitettavasti tuli keskeinen.
Jaros meni ja lähti ketjut ja meni toi pultti tuonne kilistymästä. Olen tyytyväinen omaan suoritukseeni. Riittää johonkin, jos riittää. Ei oikeastaan enää kiinnosta, että mikä se niinku tulos tossa on, koska se meni just taas niin hyvin kuin se voi mennä, niin se on niinku se riittää. Seuraavana ohjelmanumerossa on halakeimien etsintä tästä Kawasakista, koska se nyt kävi aika monta kertaa ilmassa, niin moottorin kannakkeet siellä ainakin tällä puolella jotain on. Ainakaan kauhean isoin. Niin. Mites täällä lähtötellaan? Mä suoritin siinä parkourissa semmosia hyppyjä, niin ajattelin tulla suorittamaan tarkistusta, että kuinka monesta kohtaa ollaan poikki. No monta löytyy. Ei vielä yhtään. Hittoja, se on ihme. Ei parane katella liikaa tällä reissulla. Takahaarukka on paikallaan. Voiko olla näin hyvin? Kyllä kemppi on tää hitsaamme hyvin. Oo. Oh. Soutoutti ihan kempillä. Siis se oli täydellinen suoritus. Se oli. Ei voi jäädä oikein harmittamaan. Ei vaan parempaa pystynyt. Joo, jäi kyllä todella hyvä fiilis tuossa. Mikäs sit seuraava on? Ja longest stoppie. Siihen en osallistunut. En mäkään. Koska mä en osallistunut, mutta täällä on vähän. Eli nyt tossa oli mun paras hendo, mitä mulla on annettavana. Niin. Tuossa parkkourissa niin jätetään toi longest end pois. Saa noin supermoton jätkä tonnin jarruineen käydä vinguttamassa niitä siellä. Millä viiliksillä? Mä oikein tiedä. Best showhun saatiin nyt tankki tohon sun riumppiin, mutta ajatteliks sä muita kisoja takuuta? Mä varmaan tuun tolla Antoni pyörällä siihen loputtomaan sirkineen. Antoni on tulossa sitten kanssa siihen Läsmän standingiin. Antoni vetää itse siihen. Niin. Mut ajaa mun Kawasakilla sen Läsmän standingiin. Mua ei virallisesti oikein se kiinnostaisi. Katotaan. Sitten, kun on aika. Timon Kawasaki on taas kunnossa. Taas mennään. Joo, kipinää etsimässä. Houhtyy. Sivuleikkurit. Kyllä ammattilaisetkin niitä tekee. Sivuleikkurit. Kyllä mä uskon, että Mike Jensenikin tekee näin. Hei. Hyvä mä nähtä paskat sitä puhuttiin. Ja tappi poikki sitä päästä. Niin just. Nää on niitä asioita, mistä ei vaan puhuta. Meidän täytyy rikkoa hiljaisuus. Nyt on kyllä sketchi. Hirvittää. On nyt varmaan, ettei tuu silmille. Joo. Mitä pois vaan? Tuleeko sieltä ilmaa sieltä? Ja se jotain tekee mun. Onko se oikein päin se systeemi? Vaihda taas piuhat oikein päin. Nice! Pieni kipinä siihen vielä. Siinä oli lähellä, ettei lähteny meinaan. Kokeile uudestaan. Nyt se toimii. En vittu varmasti kokeile. Mä en olisi ikäänä uskonut, että ton näköisellä vasaran hakkaamisella saa ton pumpun jotenkin päin pyörimään. Mikä oli yhdeltä? Endo. No niin, endokisa nippuu. 21 minuuttia aikaa best endo. Sä ajattelit, että ottaa tällä riumpilla mistaan siihen skabaan. Ja jos toi hörähtää toi pumppu, niin totta kai. Kun se hörähtää se pumppu. No sori, mä sanon väärin. Ja niin, että nyt pumppu paikalle ja se toimii. Kokeillaan. Se on kyllä ilo seurata ammattimiehen työskentelyä. Sama meno jatkuu.
jopa, millä fiiliksillä? Hyvillä, voitto ei ehkä tuu. No, millä fiiliksillä? Ihan hyvillä fiiliksillä. Tuleeko voitto? Totta kai. Hyvä. Hyvä ton fiiliksit, kyllä se voitto Timolle menee. Tai helppohan se on toisaalta supermatalaa. Niin. Mä niin vitun pitkä toi vauhdinotto, ettei uskalla ees ennoo niin kovasti. Joo. Se on varmasti meikäläisen spesiaalistunti jumalauta. mitä sä nyt enää teet siin keikalla? Et sä nyt enää voit olla niin. Tää vähän supermoto kisalt näyttää. Vaikka piti olla isojen poikien kisapäivä tänään. Mä lopot sen pitää vaan vetää. Tonni jarruja pysähtyy noin nopeen. Keula ihan länäs kyse endo. Niin. Ei sun keula kyllä ihan toime. Ei niin. Minun kaveri ja minun pyörä. Endoskapa on nyt saatu päätökseen. Miten meni? Yllättävän hyvin. Vähän se lähti sitä voplaamaan jotenkin kummallisesti, mutta ihan tyytyväinen on oman suoritukseen. Ei sillä voittoon pääse, mutta kyllähän se olisi helppo supermatolla vetää. Miten sun fiilikset Endosta? Ihan jees. Jees. Ja parempaa ei lähe. Ei, ainakaan tossa. Mutta tulee paineen alla. Joo. No miten meni Endot? No siis mun mielestä meni oikeesti aika hyvin. Niinku olosuhteisiin nähden ihan vieras pyörä, ajanut ehkä kerran sillä ennen. Silloin se keula oli ihan erilainen, silloin se oli niin kova, ettei se edes joustanut. Ja nyt se oli niin löysä, että se oli pohjassa kuin Endas. Niin, mutta siis niinku, eihän se edes mennyt oikeesti kovin huonosti. Niin. Tai siis olihan se nyt niinku varmaan puolet lyhyempi mitä muilla. Varmaan enemmänkin kuin puolet lyhyempi, mutta siis niinku, tiedäkö. Kyllä. No sä tiedät mitä mä tarkoitan. Kyllä. 4 minuutin reenauksella niin kisasuoritukseksi aika hyvä. No joo, kyllä niinkin voi sanoa. Ja kuulin muuten Villi huuhun tossa. Se rumppakuski, jolta mun piti saada tankki tohon. Niin se hajos. Mut se oli laittanut sen nippuun ja nyt se taas toi. Sieltä saa tankin lainaa sitten. Hyvä. Ja siis sehän on puolivoittoa, jos päästään niistä porteista niin sisään, että se keikka on tavallaan alkanut ja se ajoo sitten, niin eihän se mitään aikaa. Ei niin, mutta se, että se menee ajamalla sisään. Ei. Koska siinä tehdään se kovin promo. Niin. Siinä kun mennään sisään. Muistatko vielä mitä pitää tehdä? Ei. Mäkään.
Kisa on lähössä. Joo. Fucking nice. Ei jännitä yhtään. Mä en nyt oikein tiedä, että selvitettiinkö me tätä meidän kisasuorityssysteemiä ikinä, mutta me ajetaan porukalla kaikkia. Täysiä. Koska kyseessä on niinku paras show, eikä teknikaalisesti paras kilpasuoritus, niin koko ryhmä rämä samaan aikaan kentälle 5 minuuttia täyttä tulitusta ja voitto kotiin. Ja me petytään, jos me ei olla kolme parhaalla. Thank you.
Nyt on kisa ajettu. Fiiliksiä. Ihan jees. Ihan jees. No manageri, miltä näytti? Kyllä se hyvältä näytti. Hirveesti sinne kuvaamiseen ehtinyt keskittyä. Koitti ruotiin teitä äijii. Ei kyllä viittinyt aivan hirveesti. Oliko voittaa tuolla kotiin? Kyllä tähän mennessä paras oli. En mä tiedä, mut mä ainakin uhraudun mulla persereikä ihan tän noit renkaan piikkejä. Joka paikkaa saatana. Penkkiä kaikki ihan tän. Kyllähän se melkoinen häröpallo oli, mutta vauhdilla mentiin ja hyppäsin sitten yleisöönkin, vaikka se ei kovin innoissa odottanutkaan vastaan. Kyllä, siis se oli ihan oikein tehty, että sä hyppäsit sen syliin. Joo, ei se nyt kesken voi jättää. Niin se piti tehdä sen yhden ajan syliin sitten, kun muuta ei ottanut vastaan. Eikä sekään kyllä, se oli puhelimen kanssa, että mä vaan... Vittu, catch me if you can. Hyvä meini. Oli todella jäs meininki. Hyvät fiilikset. On. Ihan saatana hyvä. Mä lainaan. Mitä riumpapeit? Menikö se koko pullo? Se ei tuonne. Se mä jätin sen tuon jaksan työntä. Ois ollut nolo, jos ois työntänyt sen tänne. Niin joo. Mulla ei kiinni sitä mitään. The angle of the beer. Tätä ei saa juoda liian nopeasti, tai se käy noin. On ihan muutama kerta. Tää on hyvä päivä. Oo, tänään on hyvä päivä. Oh, right now, we're going to the next.
Helppo, se on supermatolla ja... Yllättävän näyttävä siinä nähdään, että nää on pelkästään niinku... Tai siis se oli pelkästään suoraan. Siinä on itse sekasirkkelä. Eikä sekään oikein lähde. Ei varmaan tykkää tästä pojasta yhtään. Ei. Rakastunut pahaan poikaan. Kiitos kaikki. Ajattelee, että kun on ratupyörällä käynyt kaikki vaikeimmat kaatumiset ja systeemit läpi ja on myös supermotolla ajanut, niin kyllä se vähän väkisinkin ajattelee silleen, että kyllä se kuninkuusluokka kumminkin on. Kaatupyöräily on kuninkuusluokka, kyllä. Tää ei tiedä kumipolttamista yhtään mitään. Ein freundliches Wa-da-da-da-da-da-da-da. Ich hab noch nie das Gefühl, ich war noch nicht der Letzte. Aber jetzt reicht der Gefühl.
Saanut kyllä tiputtaa nelosella urkua auki niin paljon kuin tää kulkee sen. Se on ollut mahdollinen voitto. Niin. Lähdään nyt mies tonne tsiikaalle, että mikä siellä on meininki. Ja... Seuraavana ohjelmanumerossa on... Viilireissi. Eli kaksi kilpailijaa. Tuolla on tommonen tötterö tuolla toisessa päässä, mikä pitää kiertää ja sen jälkeen takaisin. Ja se kumpi on nopeampi pääsee jatkoon. Das Bike wird auf Sinterland gezogen in den Wien rein und die Tonne drumherum. Ach, ist das? Eine Fette. Eli nyt lähtee kierros numero 2. Eli nää on ensimmäisen kierroksen voittajia. Tee roundi kolmonen, eikö? Kyllä. Ja Konsta nauttii. Eli finaali veto. Renkaa vaihto hommiin. Joo, mä menin keikalla renkaa
vahingossa paskaksi, niin nyt tuli pakko vaihtaa vielä. Ei ollut kyllä tarkoitus, kun huomasin, että siinkin tuli raudat perseen, ja sit mä olin, että no, vedetään nyt. Pitäis tää nyt tää? Kyllä. Keulin takia saa kuitenkin tarvii laittaa uusi rengas. Joo, aika on finaalissa tää meikäläisen klemmikin, mutta... Meillä nyt vähän vielä pyörittää.
mä kuvasin sen. Kaikki pyöri siellä ja maso oli nurin ennen kuin sä vasta kerkit. Niin. Joo, mä vähän niinku huikkasin sinne joukkoon vaan. Mä katsoin, että ei vittu, siellä ne on pyörii. Mä ajattelin, että vittu sinne vaan. Tuliks mitään? Kisat on ajettu ja nyt alkaa kello lähestyy sen verran, että kohta on palkintojen jako ja sen jälkeen iltajuhulat. Kyllähän tää ihan mahtava tapahtuma on ollut. Melko lailla silleen niinku smash-meininki. En kyllä viittaisi smashiin, kyllä tää on sen verran niinku enemmän ollut tisseillä sittelyä tää meininki kuin smash. No joo, sanotaan tolleen niinku melko aikaisin on loppunut silleen meininki. Ja saatanasti rauhallisempaa nää on ollut tämmöset supermoto-vestä nyt. No tää on tehty yhteistyössä sen hiton saksalaisten puutarhureiden kanssa. Niin. Juuri niitä. Niin se on tuonut nää supermotojätket näille mestareille, niin... No mutta ei edes yritetty vähän sinne on, päin. No... Mä en kenssä, missä se on. Hetkolle. Masa eroo tänään muuten SPJ. Ei. No Masa, mietteitä. Reissusta tähän asti, kun ollaan toistaiseksi vielä elossa ja kaikki oleellinen on nyt tehty ja iltakarkeloihin valmistautuminen alkaa olla niinku taputeltu, että tästä nyt siirrytään. No, hyvä fiilis, että meno ja meisinkin on ja voitto pitäisi tulla kotiin, jos ei tuu, niin on väärät arvostelijat ja joo, hyvät on fiilikset ja nyt on pääpäivä, että tänään alkaa se hauskuus. Enemmän on... pikkumopojahan tää kaipaisi tää tapahtuma. Niin. Ihan niin. Älyttömän paljon enemmän. Joo, kun nää ei oikein oo tähän pikkumoposkeneen päässyt mukaan nää. Enää saksalaiset ymmärrä mopoilusta muutenkaan yhtään mitään. Ei nää tiedä kumin polttamisesta yhtään mikä, miten pitää. Mitään, eikä pikkumopoilustakaan ei tunnu olevan mitään. The angle of the beer. Vittu sulla on komea hoppari. Ei oo. Ykkösen päällä. En mä tiedä, onks tämmöisessä tapahtumassa mitään järkevää sanottavaa. Keulittiin ja poltettiin kumiin ja hauskaa oli ja toivottavasti voitetaan jotain. Ja jos ei voitet, niin ei tule enää ikin takas. Ja jos voitetaan, niin ei lähdet enää ikin kotiin. Ei vaan tällä reissulla on kyllä vehkeet saanut räpätintä ihan riittävästi. Ja kaikki vehkeet on paskana. On. Paitsi Jopen toi kaikista paskin minirossa. Mielipiteitä tästä reissusta kautta, tästä päivästä kautta kaikesta. Aina kun lähdetään reissuun, niin sitä ajattelee, että tulee hyvä reissu, mutta aina se kumminkin ylittää odotukset. Että on kyllä ollut ihan aivan siis aivan uskomaton reissu. Aivan saatana hauskaa ja ei tämmöstä pääse kokemaan niin kuin... Tänne pitää tulla itse, jos haluu niin kuin tietää, että minkälaista täällä oikeasti on. Me ollaan vähän niinku Eeron kanssa, no ainakin minä ja Eero, en tiedä muista, mutta me ollaan vähän niinku himmailtu. Et me ollaan kyllä nukuttu niinku oikein kunnon yöunet aina ja tota, juotu vettä hyvin, että tuloo kirkasta pissaa. Ja niinku, koetettu olla skarppina, ettei oo huono olo. Koska täällä on kumminkin niin paljon actionia päivisiä, että pitää olla skarppina. Niin kumminkin ollaan puhuttu niinku ihan joka päivä, että sitten kun on niinku se pääpäivä, niin sitten ja se on tänään. Ja tänään eniten kännissä on maassa. Tehtiin vissiin joku TikTokki tuossa äsken. Stuntti ja stuntti sade. TikTokista tuttu. Mitä? Ei kun paikalle TikTokin soutin, mutta se oli ihan pihalla, niin täytyy leikata se juttu pois, kun se ei ole hyvä. Me mennään nyt kattele palkintojen jakoa ja toivotaan, että saataan edes jotain sieltä. Jos ei saada, niin ei tulla tänne enää ikinä. Tai ei ainakaan vuoteen. Kello on ollessa 10:50. Ja tultiin hakee pokaalia. Hyvin itsevarmoina, tultiin hakee pysty kotiin. Mut niin se pitää ollakin, itsevarma pitää olla. Joku siellä viittii vaan vieläkin ajaa.
yhtäkkiä, kun kumminkin viikko on tässä nyt ruovittu niin joka päivä aamusta iltaan. Se on 7-päiväinen niin festivaali ja kumminkin niinku täällä oli aika paljon porukkaa jo silloin kun tultiin. Et varmaan jokut on ollut sen viikon. Niin, niin ajattelisin, että ei paljon huvittaisena ajaa, vaan voisi olla jo niinku vähän rennosti. Rennommin. Niin vähän rennommin. Ainakin itsestä tuntuu siltä, että nyt pitää olla vähän rennommin. Ja niin mitä me ollaan 4 päivää ajettu. Ja nyt on semmoinen fiilis, että nyt voisi ottaa vähän rennommin. Nyt on kyllä. Pakko kyllä sanoa, että on, nyt on väsyksissä, mutta 1 päivän varmaan kestää vielä. Mikä laji tässä on kyseessä? Ilmeisesti parkouri, supermoto. Mikäli mä yhtään sakkaa ymmärrä, tuskin ymmärrä. Ja niin supermoto pisin manuaale. Joo, näin mä ymmärtäisin. Voll abgeliefert. Niin parkele jonne. Pikkupoikien nallipyssiä. Kyllä. Mäkin ajoin joskus derpillä, mutta heti vaihtui katupyörään. Sä ajat 6 vuotta liikaa isolla smotolla. 2 vuotta liikaa. Kyllä se smoto-aika oli kivaa, mutta 2 vuotta oli liikaa. Alkoi vähän tökkiä ja mietti, että haluuko harrastaa tätä laajia, mutta vaihto kyykkyyn. Niin kyllä se Nyt sä oot niinku skenessä mukana. Ihan eri meininki. Kyykkykuskeille maistuu enemmän vodka. Ja sitten vielä se on oma lajinsa enemmän fiilistä. Antakaa se mikki sitten mulle, niin siitä voi ehkä niinku tulla jotakin. Niin, jotain asiallista. Hei, konsta! Ero Virginin. Das geht nach Finnland, Freunde. On the second place, please. Congratulations. Oh, ey, das wird immer schlimmer. Please, can you help me? What's his name? Teemu Saesmoa. Hey Leute, over 2000 kilometers from Finland, here in Germany. Congratulations! Crazy guys! What competition? The competition was the parkour, wenn ich das richtig lese. It's the first place. Und natürlich auch hier ein Pokal, 500 Euros for you. Achtung, 2 Transporter, dicken fetten Applaus für Team Finnland. Best show. In Poland, they do this 8 times. Also, du musst 8 mal. Das Team Simson, einmal zu mir nach oben hier bitte. Die hier oben sagt, ja. Geiles Gruppe gehabt. Schön abgeliefert. Ach, das freut mich aber. So, ich sehe bei Best Show hier in Eichstätt am Flughafen Dennis Jansen! Komm vor, mein Schöner! Jawohl. Ich werde das doch, guck mal, jetzt muss ich was Schweres tragen. So kelle paljon tää painaa, saatana. Olipa ihan voitettu. Ai, se on fakta. Jawohl. Thank you.
Vaihdetaanko tankki? Ei vaihdeta. Vaihdetaan. Jos joku muu vaihtaa, niin voi vetää. Minä vaihdan. Vaihdetaan tankki. Mekaanikko hoitaa. Vaihdetaan tankki. Nyt alkaisi olemaan pääpäivä eli lauantaipäivä purkissa. Siinä tuli kisoja ajettua ja sitten keskivaikeat iltajuhlat siihen kaupan päälle. Kisat meni noin niin kuin omalta osalta yllättävän hyvin. Tulin parkourissa kakkoseksi ja voitin tämmösen kypärän. Ja olen kyllä äärimmäisen tyytyväinen siihen kisasuoritukseen. Ei olisi nopeampaan aikaan kyllä pystynyt. Se meni justaan niin hyvin kuin meikäläisellä riittää ajotaidot. Oli kyllä äärimmäisen hauska päivä. Ylivoimaisesti oli kyllä varmaan ehkä kaikista noista päivistä, mitä tuolla oltiin, niin kaikista paras. Seuraavassa jaksossa on sitten vielä meidän selviytymistarina takaisin Suomeen, mutta kyllä tää setti alkaa tältä erää olen tässä. Kiitos meidän sponsoreille, mitkä mahdollisti ton reissun. Kiitos Moposport, kiitos Motokeidas, kiitos Koneistuspollari ja kiitos rakennustyö Yltävät Väisänä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta ja heittäkää kommentteihin myös jotain kysymyksiä, jos teillä on liittyen tähän Saksan reissuun, niin mä tohon päätösjaksoon voin muutamia kysymyksiä vastailla, mikäli sieltä tulee jotain semmosia hyviä kyssäreitä. Ja heittäkää tää meikäläisen kanava tilaukseen, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja kyllä, näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei! So let it rain on your spine, keep it close to your heart.